Tervetuloa tietokoneen ajokouluun. Tässä toisessa osassa tutustumme tietokoneohjelmista yleisimpään tekstin käsittelyyn. Jo vuosien ajan tekstinkäsittelyohjelmat ovat olleet arkipäivää niille, jotka työssään joutuvat kirjoittamaan paljon. Myös useimmat opiskelijat vaihtavat nykyisin kirjoituskoneen tekstinkäsittelyohjelmaan viimeistään siinä vaiheessa, kun opinnot vaativat pidempiä kirjallisia töitä. Tekstinkäsittelyohjelma on tietokoneen käyttäjälle melkeinpä välttämättömyys. Sen avulla tehdään nykyisin jo useimmat tekstit viranomaisten kokouspöytäkirjoista liikekirjeisiin, kirjoihin ja sanomalehtiin. Eikä ihme, tekstinkäsittelystä onkin kirjoitustyössä paljon apua. Niitä tehtiin silloin, kun mä tulin 20 vuotta sitten taloon, niin tehtiin aatomiaikuisilla kirjoituskoneilla ja leikattiin ja liimattiin liuskoja. Monesti siinä oli liuskassa saattoi olla enemmän korjauksia kuin puhdasta alkuperäistä tekstiä, ainakin mulla. Kyllä, sen sai monen kertaan kirjoittaa jo, että tämähän onko eri maailmassa olisi, kun sai näitä koneet käyttöön, varsinkin sen jälkeen kun oppi käyttämään niitä. Tässä on varmaan se, että tässä voi koko ajan muokata tekstiä, että ei tarvitse niin kuin, sä voit kirjoittaa osa juttua ja niin sitten sä voit vaihdella sanojen paikkoja, kappaleiden paikkoja, ja sä voit kirjoittaa kaiken uusiksi hävittämättä samalla esimerkiksi entistä juttua ollenkaan. Tällä voi tehdä mitä vaan. Tämä on nopea. Tekstin käsittelyssäkin paras oppi saadaan kokeilemalla, yrittämällä ja joskus erehtymällä. Kyllä mä itsekin monta kertaa on tuhonnut juttu. Siis sillä tavalla, että painanut väärää näppäintä ja koko helahoito on mennyt ties mihin oheiseen. Ja multa vei monta vuotta aikaa ennen kuin mä hoksasin, että tuossa on semmonenkin näppäin kuin palauta. Se palautti vähän mun jutun tuohon päätteelle sen, minkä mä olin hävittänyt. Se löysi sen sieltä jostain roskakorista ja toisen tuohon noin. Mut oppia ikä kaikki, multa meni muutama vuosi. Tekstinkäsittelyohjelmista yleisimmät ovat Microsoft Word, Word Perfect ja aiemmin Ami Pro-nimellä tunnettu Lotus Word Pro. Tämän päivän tekstinkäsittelyohjelmat lienevät jo kaikki Windows-järjestelmään pohjautuvia. Ja näin ollen ne ovat ulkoasultaan hyvin yhdenmukaisia ja enpä rohkenisi tehdä eroja niiden paremmuudesta. Kaikkein yleisin ohjelma kai lienee Microsoftin Word myyntitilastojen perusteella, mutta varsin hyviä ohjelmia ovat myös Word Perfect ja Ami Pro, josta löytyvät suurin piirtein samat ominaisuudet. Tekstin käsittely on vuosien mittaan helpottunut. Nykyisin ohjelmat ovat apuna jo muussakin kuin kirjoittamisessa. Sen normaalin tekstin kirjoittamisen jälkeen tulee sitten muita ominaisuuksia, joita aikaisemmassa kirjoituskoneessa ei ollut ensinkään, niin kuin kuvien liittäminen ja erilaisen automatiikan lisääminen siihen. Tietynlaiset lomakkeet voidaan tulostaa kirjoittimelle ilman, että käsin kirjoitetaan tekstiä ensinkään, jos nuo asiat voidaan jollakin tavalla listoista poimia. Jokaisella on oma tarpeensa siinä. Joku kaipaa vaan sitä korjattavuutta ja lyhyitä tekstejä, lomakkeita ja itse kun kirjoitan pidempiä materiaaleja, niin tuo jäsentely on se tärkein piirre. Tekstin käsittelyn kanssa pääsee tutuksi jo muutamassa päivässä. Minun mielestäni se on helpompaa, mitä mä olen kuvitellut tätä tekstikäsittelyä. Ei se niin vaikeita ole. Ei, kyllä mä olen kirjoituskoneella vaikeampi on samanlaisia tehdä. Kyllä tämä huomattavasti helpottaa. Tämä antaa niin paljon anteeksi, pystyy korjaamaan ja kirjoituskoneella ei oikein niitä mahdollisuuksia ole.
teksti muokkaaminen on huomattavasti helpompaa. Tietysti itse kirjoittaminen on yhtä hankalaa. Siihen ei tietysti viikossa kahdessa kukaan konekirjoittajaksi opikkaan. Jos opiskelijalla on jonkinlainen konekirjoitustaito ja nuo näppäimet löytyvät kohtuu vähällä hakemisella, niin tuon tekstinkäsittelyohjelman käyttäminen ei sitten niin kovin vaikeaa ole, kun tuo tietokoneen aivan perusteet ovat hallinnassa. Jos ajasta puhutaan, niin ihan hyvään tulokseen voidaan päästä jo muutaman kymmenen tunnin opiskelulla. Tietokoneen käynnistämisen jälkeen ruudulle aukeaa käyttöjärjestelmä. Niitä on erilaisia, mutta tällä hetkellä yleisin lienee tämä Windows 3.11, vaikka Windowsista on jo ilmestynytkin uudempi versio. Käyttöjärjestelmän tärkeitä tehtäviä ovat toisaalta tarjota pääsy eri sovellusohjelmiin ja sitten siellä tarjota erilaisia tiedon hallinta, tiedostojen käsittely ja tulostuspalveluita. Tässä esimerkkinä on haettu Microsoftin tuotteiden ohjelmavalikko, josta tällä kertaa käynnistämme Word-tekstinkäsittelyohjelma. Käynnistys lataa ohjelman kiintolevyasemalta keskusmuistiin ja nyt se on käytettävissä. Tekstinkäsittelyohjelma tarjoaa tietysti normaalin kirjoittamisen sijasta paljon muitakin palveluita. Tavallisesti ennen työn aloittamista kerrotaan, minkä luonteessa työstä on kysymys, valitaan niin sanottu malli. Tällä kertaa lähetetään kirje vaikkapa partiolaisille, jota varten on jo aikaisemmin malli laadittu. Tämä normaali tekstin kirjoittaminen onnistuu tietysti kaikissa tekstinkäsittelyohjelmissa, mutta erikoiseksi tämän tekee se, että noita tyylejä voidaan myöhemmin muokkailla. Tässä vaiheessa voisin vaikka käydä kertomassa, että tuo ydinrivi on otsikko. Ja jatkan sitten normaali tekstiä. Virheet voidaan korjailla sitä mukaan, kun niitä huomataan, ja myös jälkeenpäin. Tämä kaipaa vielä jonkin verran muotoilua. Perinteisesti tekstinkäsittelyssä tuo tekstinkäsittelytekniikka on edustanut melkoista osaa tuon ohjelman käytössä. Nykyään voidaan vain kertoa, minkälaista tyyliä halutaan. Tuo keskimmäinen kappale olkoon sisennetty ja luettelo esittäköön luettelona. Ja näin asiakirja on valmis. Jälkeenpäin noita virheitä korjaillaan menemällä siihen kohtaan tekstiä, missä virhe on tapahtunut, ja lisäämällä puuttuvat merkit. Ja katsomaan, että on kaikki nyt sitten kunnossa. Näissä ohjelmissa löytyy myös oikolukija, jota voitaisiin tässä käyttää. Ja todetaan, että sanaa soittopeli. Tämä järjestelmä ei aikaisemmin tuntenut ja ehdottelee, että olisiko se soitteli vai soitolle. Sanotaanpa sille, että kyllä se on oikein. Ja ohita tuo virhe. Kesäretki oli oikea, kesäratikkaa tarjotaan. Todetaan, että se on oikein. Kerhotalon niin ikään on oikein. Ja oikoluku on suoritettu. Nähdään, että kaikkia sanoja tuo oikolukija ei tunne, mutta sitten se löytää kyllä virheetkin. Kun työ on valmis, niin kuin nyt on, se täytyy tulostaa ja usein myös tallettaa levylle. Talletaan tämä työ ensin ennen tulostusta. Järjestys on parempi tehdä näin, koska jos tapahtuu häiriöitä tuossa tulostuksessa, esimerkiksi kirjoitin jumiutuu ja kone jää solmuun, niin tallettaminen voi olla sen jälkeen hankalampaa. Partiokirjeitä varten on varattu oma kansionsa järjestelmään ja kerrotaan sille, että talletaan sinne ja annetaan nimeksi vaikka kutsu. OK-painike viimeistelee työn. Varsinainen tulostus käy komennolla, joka löytyy valikoista. Tarkistetaan, että kirjoitin on oikein ja todetaan, että koko asiakirja tulostetaan. Ja näin raportti lähtee tulostuspalvelijalle ja sen kautta edelleen kirjoittimelle. Tällaisiin asiakirjoihin voidaan lisätä sitten erilaisia näyttävyyksiä. Kuvat ovat tavallisimpia. Kuvia voidaan lisätä tekstin sekaan hyvinkin helposti.
Ja kun soittopelejä piti mukaan ottaa, valitaan sieltä vaikka jatsi. Kuvia voi esikatsella ja hyväksyä sitten, jos se on sopiva. Kuvan skaalaus käy vielä asiakirjassa ja keskittäminen sitten asiakirjaan paremmalle paikalle voidaan tehdä valikoiden kautta. Noin. Ja näin korjattu asiakirja voidaan tallentaa uudestaan, jos se halutaan korjata myös levylle. Tallennakomento korvaa vanha versio. Eri virastot kuuluvat tekstin käsittelyn suurkuluttajiin. Esimerkiksi Porin kaupunginhallinto käyttää tietotekniikkaa monella tavalla. Meillä on käytössä tämmöinen asiakirjojen hallintajärjestelmä, kokonaisuus, joka perustuu tämmöiseen ATK-tekniikkaan lähtien siitä, että asiakirjat tullessaan vireille kaupungin hallintoon kirjataan tämmöiseen Windiar-kirjausohjelmaan ja sen jälkeen asiakirjoja käsitellään VP-tekstin käsittelyohjelmalla. Ja sitten tähän kokonaisuuteen liittyy vielä tämmöinen sisäinen SAKU sähköposti ja sitten täällä keskushallinnossa tällä hetkellä on kokeiltavana tämmöinen Windows-pohjainen tiimi sähköpostijärjestelmä. Ja sitten meillä on vielä internet-yhteydet luotu noin vuosi sitten. Siinä on otettu iso harppaus eteenpäin, että kun joku asiakirja tulee tai asia kaupungin hallintoon käsiteltäväksi, niin se tavallaan kirjoitetaan vain kerran ja sitä vaan täydennetään. Nyt ollaan tavallaan semmoisessa murrosvaiheessa, että vielä on myöskin asiakirjat on paperilla. Ja en osaa nyt sanoa, että siltä osin se on vähentänyt, että kun meillä on otettu tämä sähköpostijärjestelmä käyttöön, niin esityslistat esimerkiksi kaupunginhallituksen osalta, jotka aikaisemmin lähetettiin kaikkiin hallintokuntiin, näkyvät nyt ainoastaan siellä sähköpostissa ja niitä ei enää monisteta. Ja se oli muistaakseni silloin, kun tämä uudistus tehtiin, niin se oli kyllä vuositasolla 1 500 000 markkaa ainakin se säästö, mikä tuli pelkästään siitä. Ja se on tietysti, siinä on vielä se hyvä puoli, että silloin aikanaan se lista lähetettiin vain jollekin henkilölle sinne hallintokuntaan. Nyt sen voi lukea kaikki, joilla on pääteyhteys tai mikroyhteys, että se on sillä tavalla parantanut tämmöistä tiedonkulkua ihan oleellisesti. Viikon kuluttua tietokoneen ajokoulun kolmannessa osassa tutustumme taulukkolaskentaan. Hei siihen asti! Voi sanoa näin päin, että jos pitäisi tulla toimeen vain yhdellä ohjelmalla, niin taulukkolaskentaohjelma olisi varmasti yleiskäyttöisimpiä.